don't mind waiting. Latest my mind racing. What else I have to do, girl, to break me? All in with you. All in with you. Moro. Tämä mies laihdutti 60 fucking kiloa. Vedettiin 60 kiloa sulta veke vuodessa. Mm-hmm. Reipas kilo viikossa. Joo. Tasan vuosi. Ja nyt katsotaan. Päästiin reenin makuun, eli mähän sanoin sulla alussa, että se ei treenaa mitään, niin kun olet laihduttanut. Ja vuosi sitkeästi pois painaa, sitten on reenit alkoi, mutta ne loppuukin. Mm-hmm. Koska tuli korona. Joo. Kiellot ja muut. Haista paskat. Ja tultiin tänne Piantec Oylle reenaamaan. Ja eli normaali reeni sulla on ollut nyt semmoista perusvoimareenin jalkoja, selkää, vähän vinopenkkiä. Jop. Ja sä sanoit, että sulla hyytti ojentajat vinopenkissä. Joo. En tiedä mikä siinä, mutta kaikkiin muihin asentoihin pystyy vetämään nyt jo lisää painoa, mutta se ei lisännyt se siinä, mutta no sanotaan 60 kiloa lähtee painoa vege, niin kai se vähän lihastakin lähtenyt. Mutta no ja mähän tunnetusti en mitenkään hirveän niin kuin semmoinen kiertelee asioita, niin sullahan on rimpula kädet, niin eihän se mikään yllätys, että hyytyy. Joo, vielä. Niin, vielä. Joo, vielä on rimpula kädet, niin ei voi, mutta se on vähän huono, jos ojentajat hyytyy rintareenissä. Koska sitten se ehkä se sitä rinnan rasitusta, ettei pysty punnertamaan loppuun asti. Joten mä näytän sulle nyt tuossa pikkusen pari tekniikkaa sitä rintaa tuossa reenin jälkeen, että miten sä teet sitä vinopenkkiä jatkossa, että se ei se ojentaja lakaa siinä, eikä haittaa se rinnan kehitystä. Mutta nyt tehdään kädet, eli nyt pääsee Kristeri mukaan SST-reenin käsissä. Eka kerta elämässään erikoistekniikan reeniä, mikä on tyhmää käytännössä tehdä tolleen aloittelijan mitään tämmöistä, mutta ei se haittaa, se on shokkireeni. Ja sulla on viikon kädet ihan makaroniin sen jälkeen. Ja, mutta saat vähän hajua siitä, että miten tämä tämmöinen podaus toimii sitten tällaisella spesifisellä tasolla, kun mennään erottelemaan lihasryhmiä erikseen, katsotaan vaan vahvoja isoja compound-liikkeitä. Niin käsireeni tehdään, ei hirveästi, mä oon ollut vähän potilaan tässä, niin mä vähän otan vähän höllemmin vielä toistaiseksi, ennen kuin mä paukuttaan täysiä kohti 50 senttiä. Niin käydään pisivisymillä tosiaankin täällä pitskussa ollaan ja käydään reinaamassa aamu, niin pitäisi olla hiljasta ja sen semmoista, niin käydään kattoo ja katsotaan missä kunnossa me ollaan. Lähdetään kattoo. Tämä SST-reeni kun kyseessä tehdään siis rest-pausella. Joo. Me otetaan ojentajat 10-10-10, noin 10 sekunnin restillä. Eli 10-10 restiä. Joo. Mennään siitä suoraan hauvisti herään sitten tällä loistavalla skottivehkeellä ja sillä tehdään sitten sama 10-10-10. Ja sehän restissä sitten sulla tulee yllätys, miten se polttaa jossakin vaiheessa. Ottaa korkuun. Pelottaa nyt. Sitten kun näkyy suoret läpi. Seitsemän, kahdeksan, yhdeksän, 10, hyvä, 5, hyvä, 6, 7, alaspäin suoraan, lähde eteenpäin, alaspäin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hyvä! 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yksi vielä! Hyvä! Joo. Miltä tuntuu? Tämä on hyvä. Seuraava haaste on se, että miten tuo kamera pysyy kädessä. Sen aikaa toteen. Tuntuu. Ranskalaisetaanko 10-10-10? Mulla paino noin 40 kiloa. Ja sitten siihen päälle hauiskäyntä käsipainolla vastaanottajalla 10-10-10.
Pisteerille parikymmentä kiloa ekaa sarjaa. Pään taakse suoraan ylös. Hyvä, suoraan ylös. Vetä se tohon tähän kohtaan. Siit, jo. Kolme, hyvä, just noin, suorat kädet. Viis. Kuusi. Seitsemän. Kaksi, no niin, kauas vaan. Kauas vaan alas. Näytä, kolme, kauas alas. Hyvä, neljä, alas kauassa. Hyvä, 10, 5, hyvä. Jarrutut alas. 6, hyvä, just noin. 4 vielä, ei oo hätää. 1, 2, jarrut alas. 2 vielä. Just on hyvä, loistava, 4, 1 samaan. Kauhan alas. Jep, hyvä. Pysy hyvin kontrolla, se on tärkeä negatiivinen. Joo. Mä oon siis tehnyt noissa muissakin toistossa tehnyt sitä, että antaa, ei anna, niin kuin sanoit itsekin, ei anna raudan viedä miestä, vaan mies vie rautaa. Käsi paino. 6, 7, 8, 9, hyvä. Siitä ylös, noin hyvä. 2. Sitten kyykkäät, jos et jaksa, nohtii se kyykystä. Noin, hyvä. Pari vielä, alkaa hyytyä, menee liikaa, niin yksi vielä. Hyvä. Tältä se tuntuu, joo. Niin kuin Jenni Vartijanenkin lauloi, tältä se tuntuu. Joo. Niin tehdään ranskalaista niskan takaa narulla taljassa, selkeä hammeri. Yksi pitkä sarja per ukko, superina. Peukalta kohti taivaaseen. Näin. Joo, siitä hae. Kyynärpää paikallaan. Hyvä. Se tehtiin nyt sitten ja se meni yllättävän hyvin. Mm. Vähän se teknistä hakemista sulla, mutta se on aika normaalia, että kun lihasmassa ei vielä sillä eikä ole tehnyt, niin hermotus ei toimi ja sitten tekniikat kun ei ole tehnyt, niin ei tiedä mitä pitää tehdä, niin se motoriikka ei välttämättä ole, mutta yllättävän hyvin meni sillä lailla, että niin kun, mä yllätyin sitä hauiskäännössäkin siinä Scottissa, että se meni aika hyvin, pystyt grindaan sitä toistoa. Lopussa toki meni vähän jo ohitte, mutta oli tässä pikkuinen kauhominen sieltä. Mikä on hyvin tyypillistä. Kyllä. Siitä kun pääset eroon, eli suoraan lattiaa kohti, niin se on aina parempi. Yrittää asentella paikata se, mitä lihakset ei kannata. Niin justi. Mutta nyt lisätään sulle sitten siihen sun reeniin, niin rintapäivälle pushdowni 210. Eli vähän ruvetaan hieromaan sitä ohjelmaa pikkasen monipuolisemmaksi, mutta vielä saa mennä tämän vuoden tämmöistä kevyttä hyvää. Ennen kuin fyssarijutut saadaan kuntoon, että sulla toi slaavikyykky onnistu, niin päästään kyykkäämään. Se on niin tehokas jalkaliike, niin anabolinen, että jos me päästään kyykkäämään, niin silloin me voidaan tiputtaa aika paljon liikkeitä pois, koska kyykky pelkästään luo lihasmassaa sulle jo. Että mitä enemmän sä kyykkäät, sen paremmaksi ihmisestä tuut henkisesti ja fyysisesti, niin me sit painotaan tosi paljon kyykkyyn, kun sä pystyt tekemään puhtaasti. Sen jälkeen ruvetaan paukuttaa sitä 3 kertaa viikkoa ja tiputetaan selältä pois paljon. Eli pelkästään kyykyllä pystyisi kasvattaa jo hyvää lihasmassaa ylipäätänsä. Ja se on pääasia, että saatiin nämä salit auki, toi breikki oli aivan älytön, niin nyt pääsee vihdoin edes tekemään jotain. Joo. Taas on tärkeä. Kiitos tästä ja tsemppi nyt ja paino alle 120 edelleen. Hyvin menee. Jatketaan. Yes.